Huomenta. Huomenta. Nyt ollaan täällä Kalskissa, Hotel Texicanassa, ja tässä sitten lähdetään ajelemaan taas etelää kohti. Tehdään semmonen pikkunen koukkaus, tuossa käydään vielä katsomassa jotakin tämmöistä brasilialaishenkistä kristuspatsasta. Joo, se pisti silmään, kun tänne hotelliin kurvattiin, niin oli kyllä aikamoinen monumentti. Täytyy käydä se ihmettelemässä, vaikka sinänsä on näin lämmintä, niin tekis meillä jatkaa nopeaa, mutta ehkä me nyt pyöretään sen verran. Joo, tuossa sen verran seurattiin englanninkielisiä uutisia televisiosta, että nyt täällä on joku helleaalto meneillään. 32 oli eilen päivällä lämmintä tässä kohti, että ihan hyvin tarkenee. Kyllä, nyt vaihdettiin jo ajohupparit ja tietysti saada vähän arveluttaa, kun se on vähän semmoinen heppoisempi varuste, mutta pakko melkein. Joo. Läkähtyy. Mutta positiivinen ongelma. Kyllä. Joo, pitkä yö nukuttiin, 10 tuntia päästettiin, että kello on nyt 9 aikana, että tästä nyt sitten ajellaan niin pitkästi kuin ajellaan. Niin on. No. All right, let's go. Noin, ollaan täällä vähän melusessa paikkaa, mutta toivottavasti nyt jotakin saa selvää. Me tultiin 1-2 yllättäen Tšekin puolelle, että ei tuossa rajasta paljon kyllä tiennyt mitään. Joo, se tapahtuu jouhevasti, että vaan pieni kylttiläpyskä siinä tienposkessa ja niin me oltiin sitten toisessa maassa. Joo, aamulla lähdettiin tosiaan sieltä hotellilta ja käytiin katsomassa sitä Jeesuspatsasta ja tuossa sitten Facebookia päiviteltiin ja sinne joku laittoi sitten jutun siitä, että se on maailman suurin Jeesuspatsas. Niin, se oli sitten sama, mitä käytiin katsomassa. Joo, aikamoinen olikin. Vaikuttava. Siitä sitten jatkettiin matkaa. Mitäs olisi ollut rajalle joku reilu satku? Ja mentiin ihan pikkuteitä, että mentiin pois motorilta aika pian siitä sitten. Ja ihan pikkukyläteitä pitkin. Ja huomattiin, että Puola on erittäin kylävireä ja maaseutu elää voimakkaasti Puolassa. Joo, oli mukava ajaa. Pikkusen matkaa ajettiin moottoritietä ennen kuin puikattiin niille pikkuteille. Ja ei ole likikään niin väsynyt. Mitä meillä on 250 kilometriä tälle päivää ja joo, ei mitään ongelmaa. Mennä toiset samanmoiset, kun tuo motorilla jo ainakin itselle on niin raskasta, että se on liika hektistä ja sellaista painelemista posketonta. Mutta joo, mukavia maisemia ja tästä nyt te ajetaan tuonne. Tšekissä näkyy nämä kaupunkien nimet, että ne vähän helpottaa, mutta ei me nyt muista tietysti sen kaupungin nimeä. Joku Hadra jotain, kaksiosainen taas. Hmm. No, ajellaan, meillä on hotelli sieltä varattuna ja katsotaan sieltä sitten vielä viimeiset kommentit tälle päivälle. Over and out. We'll be right back.
Noin, 5. ajopäivä ja 360 kilometriähän se oli takana. Lähdettiin sieltä Jeesuspatsaalueelta ja nyt tultiin tänne Jaromerin pieneen kaupunkiin. Ja joka on sekin vanhimpia, yksi vanhimmista. Että historiaa on täälläkin. Tässä Elpejoen rannalla. Ja nyt tosiaan välteltiin noita moottoriteitä ja otettiin semmoinen pikkuinen oikopolku. Ja että ei ole tullut tommosia ajeltua edes Suomessa, vaikka häjykuntoisia teitä ollaan ajeltukin. Joo, se oli niinku kytötie, mutta asfaltoitu auttavasti. Se oli aika mielenkiintoinen, mutta hauska. Siis aivan ihania tämmöisiä lehtomaisia metsiä ja peltoja ja näin. Että siinä näki oikein Tsekin ydintä. Joo, olisi ollut ehkä ADV-pyörän paikka, mutta hyvin noilla vanhoilla kustomeillakin pärjättiin. Niin on. Joo. Ja lämmintä on 28 vielä. Nyt on kumminkin kello ilta 6. Että meitä on kyllä kelit nyt hellinut. Aurinkoa lähdettiin metsästämään ja lämmintä, niin sitä on saatu. Ja huomenna sitten jatketaan. Viini meillä on tavoitteena. Nytkö se uskalletaan sanoa? Niin, en mä tiedä. Jos ei, niin katsotaan mihin päädytään. Kuinkahan pitkä matka sinne muuten? En nyt muista. On sitä nyt katsottu sitä kokonaisreittiä. Olisi ehkä pitänyt katsoa ensin. Mm. No, huomenna on päivä uusia. Kyllä. Katsotaan, perutaanko lupauksia vai pidetäänkö sen. Aika näyttää. Jep. Huomiseen. Huomiseen. Noin, tänään on ollut jotenkin semmoinen hektisempi aamu. Me lähdettiin ajamaan tuolta Jaromeristä vähän ennen 8. Joo. Ja navigoinnit ei oikein mennyt ihan putkeen, mutta aivan randomilla osuttiin kutakuinkin oikeaan suuntaan. Että nyt meillä on suuntana Itävalta. Jep, ja niin kuin tuolta takaa näkyy, niin siellä on ihan kohtuullisia pilviä, että nyt pitää riprap-tahtia lähteä, että päästään pois myrskyn alta. Joo, ei kehtaa kaivaa sadevarusteita, ne on niin syvällä tuolla. Niin over and out. Heippa täältä Mikulovin kaupungista. Ollaan lähellä Itävallan rajaa. Joo, me jäätiin tänne yöksi ja tuumattiin sitten, että käydään huomenna Viinissä junalla ja pidetään vapaa-päivä ajamisesta. Tänään oli ehkä vähän kovempi ajopäivä, mitä tähän asti, että ajettiin joku pari tuntia sateessa ja sitten sade helpotti. Ja sitten iski semmoinen valtava helle ja kosteus ja sitten ajoasut. Nämä kuravaatteet päällä ajeltiin siinä vielä hetken aikaa. Alkaa olla pikkusen poikki. Mut joo, mitähän me oltais ajettu? 300 kilometriä? 300 kilometriä korkeinta. Varmaan. Eikä silti nyt voi valittaa, että silti taas tosi hienoa, että jotenkin tää Tsekki on niin upea
upeamaa maisemiltaan, mutta toki niin kuin liikenne täälläkin on tosi hektistä ja mentiin koko ajan aika lailla isoja teitä, varsin moottoriteitä mennyt muuta kuin siinä Brnoon kaupungin ympäristössä, mutta se ajotahti on kova ja sateella varsinkin tuntuu, niin ehkä sen takia vähän ollaan väsyksessä. Jep. Että hemmotellaan ja nyt mennään huomenna viiniin syömään saherkakkua. Joo, nyt yritetään etsiä vaan varjopaikkoja. Itse asiassa kiertään tässä kaupungilla. Täällä on aika hienoja nähtävyyksiä täälläkin, eikä niitä sitten jätetä huomiotta. Kyllä, täällä on tämmöinen vanha linna. Mitä nyt tässä kierretään, niin laitetaan kuvia. Ja maisemat täällä on kans aika lailla mukavia, että kyllä. Yritetään saada jotakin sitten videolle. Mutta jep, huomenna sitten jatkuu matka junalla. Täällä sitten nyt ollaan viinijunassa ja vesipää märkänä taas. Meillä oli pikkusen kiire saada liput. Me tultiin tuolta, mikä se kotikylä nyt on, missä me asutaan, niin siitä Preklaviin. Ja meillä oli 10 minuuttia aikaa sitten saada liput tänne viinijunaan. Ja eikä tietysti siinä sitten tämmönen joku harmaa panteri oli meitä ennen ostamassa lippuja. Ja niitä oli sitten monta ja koko ajan minuutit kävi ja kolikkoja kaivettiin ja muuta. Me oltiin aivan hikipäässyt. Että pitäisi olla saa mummokaista, niin kun, että ne saisi ihan rauhassa asioida ja kukaan ei hermostuisi takana olevat, jos on kireä aikataulu. Just aika lailla minuutilleen saatiin sitten tämä juna. Ja sitten taas täällä junassa tuli pikkusen semmoinen niin kuin spooki-tunnelma. Täällä ei ole ketään muita kuin me ja sitten yksi mies tuolla istuskeli reppusa kanssa. Siis kolme ihmistä ja tämä on kuitenkin aika lailla iso juna, tämä on ihan mikään pikkunen. Joo, aika mielenkiintoinen, mutta sama se nyt mihinkä päädytään. Mehän ollaan lomalla, mutta se viin nyt tietysti olisi aika kiva. Joo. Sanotaan nyt, että todennäköisesti ollaan oikeassa junassa. Kyllä, luotetaan siihen. Joo, kyllä taisi olla ihan oikea ratkaisu tulla tänne viinin keskustaan junalla eikä moottoripyörillä. Täällä on aika lailla vilkasta. Joo. Ja turisteja, no tietysti mekin ollaan täällä turisteina, niin turisteja piisaa ja autoja on tuossa ihan kivasti, että tämä meni ihan hyvin näin. Kyllä, nähtävää täällä on, että yksi päivä ei taida ihan meille riittää, mutta me katsotaan nyt aivan nautiskella, että aivan mielettömän hieno arkkitehtuuri täällä on, että näkemistä on joka kadun kulmalla. Joo, meillä on pari tavoitetta tässä, mitä käydään, niin sahertorttua käytiin syömässä jo. Ja sitten täällä on joku ravikoulu tai joku, mikä tämä nimi nyt on? Poniravikoulu. Joo. Espanjalainen ratsastuskoulu, oikein kuuluisa vanha. Näitä valkoisia lipitsanhevosia täällä opetetaan ja kasvatetaan aivan varsasta lähtien tähän tämmöisen vanhan ajan klassiseen renessanssiajan ratsastustyyliin, että se on näyttävä. Et ehkä me nyt mennä katsomaan sitä esitystä, mutta katsotaan tämä paikka. Tämä on oikein semmoinen kuuluisa paikka Viinissä. Jees. Niin, eikä meillä mitään muuta sen kummempaa ole. Ei, nautiskellaan. Onhan me tässä nähty jo ynnä ja muuta. Operatalo oli hieno ja sitten se Karlskirche. Onko se joku Karlin kirkko? Mikä joku se voisi olla? Karlin kirkko. Niin, Ja sitten yksi hyvä tavoite on tietysti päästä takaisin sinne meidän kotikylään illalla. Toi Viinin päärautatieasema, niin se oli kohtuullisen kokoinen, että saa nähdä. Se on iso ja varsin sekava, että katsotaan. Löydetäänkö me oikeaa raidetta siellä. Pitää joku paikallinen saada meidät taluttamaan sinne oikeaan paikkaan. Joo. Jees, no mutta niin, kuvaillaan ja katsellaan. Ja kulttuurimatkaa. Jep. Joo, moi moi. No niin, päästiin kotiin ja pikkusen kiirettäkin piti tuossa välillä, että osattiin niin kuin aika hienosti junaan tuolla Viinissä. Me mentiin vähän pienemmälle rautatieasemalle, ettei mennykään sinne Hauptbahnhofiin. Joo, se oli valtava. Joo, ei mitään probleemia, että sujuu tosi kivasti täältä Mikulovin kaupungista, että voi näköjään näinkin tehdä tämmöisiä pääkaupunkivierailuja. Joo, mikä se oli sitten, mihin me tultiin, joku B-llä alkava? Preklavissa jouduttiin vähän juoksemaan, mutta kerittiin kuitenkin tähän sitten Mikulovin junaan. Ja niin, hieno keikka. Kyllä, Viin on aivan mahtava kaupunki. Mä ainakin aivan ihastuin siihen, että siellä on niinku jatkuvasti. Tuntuu, tavalliset asuintalokki on niin hienoja, että siellä kyllä riittää katsomista ja näin. Että
Ja päivässä yllättävästi vaan kerkis, vaikka aluksi vähän meinasi tulla semmoinen huoli, että ooo, tämä ei riitä tämä aika, mutta hyvin riitti. Me ollaan tehokkaita. Me ollaan läpytetty menemään sandaaleilla, että läpse on käynyt vaan. Ja huomenna sitten käännetään nokka kohti kotia, että enää me ei lähdetä etelämpään, mikä Slovakia nyt. Kyllä se varmaan se jää. Jääköön, joo, että menee muuten liikaa aikaa. Kersappia jo sanoi, että ei tarvitse enää lähteäkään, kun näin notkutaan ja venytään. Että. Kyllä, kotia kohti.